Tämä on sitten semmoinen letti, että jos mikään muu ei onnistu, niin tämä onnistuu varmasti. Olen tehnyt siis tälle nukelle ranskan letin ja kiinnittänyt sen tuonne niskaan ja tuo loppuhius on jäänyt tuolta vapaaksi. Sitten otan tämmöisiä pieniä osioita ja tällä läpivetokoukulla vedän siis täältä ihan ylhäältä tuonne niskaan asti läpi tämmöisiä kappeita osioita. Ja minä otan vähän isompia osioita tuonne ylös kuin sitten alas. Mutta ei mitenkään radikaalisti, vaan silleen, että tuolla ylhäällä on käytetty per osio pikkusen enemmän kuitua. Ja nämä vedetään siis kauttaaltaan tänne alas asti nämä osiot. Ja tässä nyt onkin tehnyt loppuun asti. Ja tosiaan tässä nyt näkyy, että täällä on vähän ohuempi osio kuin tuolla päällä. Ei mitenkään merkittävästi, mutta vähän. Ja tosiaan kuidun keskikohta jää tuonne ranskan letin alle, eli keskikohta on tuolla letin alla. Sitten tämä ensimmäinen osio täältä jaetaan 3 osaan niin, että keskimmäisessä osiossa on kummaltakin puolen vähän sitä kuitua. Sitten lähdetään ihan peruspalmikolla letittämään tämä kuitu tähän ranskan letin päälle. Ja koko ajan kun etenee alas, niin otetaan tuolta sivulta aina yksi tuommoinen osio sitten mukaan. Tämä on ihan äärettömän helppo. Tähän ei tarvitse osata mitään muuta kuin peruspalmikko ja ranskan letti. Ja tämä on tosi nopea. Mä yritin tässä mukaan jotenkin hitaasti näyttää, mutta mulla oli näköjään tullut kädet sitten kunnolla eteen tähän. Mutta siis ideana on se, että ihan vaan peruspalmikko tosiaan tuosta kuidusta tuohon ranskan letin päälle. Ja sitten aina vedetään sillain napakaksi. Sitten kun päästään tuonne ihan niskaan asti, niin joko silleen, että napataan tuo oma hius tuosta mukaan 3 osiossa tuon kuidun kanssa, tai sitten kiinnitetään niskaan kiinni niin kuin minä tässä teen ja jätetään tuo kuitu vapaaksi. Eli oma tukka ja kuitu molemmat yhteen nippuun ja lenksulla kiinni. Ja minä vielä sitten aina teen silleen, että minä vähän sitä omaa tukkaa sitten piilotan tuonne kuidun väliin. Eli että se jää sinne niin kuin keskelle. Tässä vaiheessa sitten vähän näytetään harjaa. Tälle tämä kuitu onneksi harjaantuu aika nätisti. Voi vähän sumuttaa vettä siihen, niin menee vielä nätimmin. Sitten taas läpivetokoukku, jos tämän kiinnittää tänne niskaan. Ja otetaan tämmöinen ohut suikale täältä reunasta ja kierretään se vaan tuohon kumilenksun päälle. Muutama kierros siitä, että siitä tulee siisti siitä lopputuloksesta. Ja sitten vaan läpivetokoukku taas työnnetään alakautta tuonne ylös. Ja sitten tämä osio, mikä kierrettiin tuohon lenksun ympärille, niin vedetään vaan sitten tuolta läpi ja kiristetään. Tämä on tämmöinen tosi nopea ja helppo, millä voi ainakin lähteä harjoitteleen, jos se ei ole aikaisemmin tehnyt. Ja tätähän on sitten mahdollista tosiaan jatkojalostaa, että tekee useamman pienen letin tuohon vapaana olevaan niskaan tai sitten tekee vaikka kuplalettejä sinne, sekin on mahdollista. Mutta minä tykkään tästä, tämä on helppo ja nopea.